ystävät ja tervetuloa pitkästä aikaa uuden videon pariin. Itse asiassa mä en tiedä, tuleeko tästä mun eka julkinen YouTube-video. Joten jos tulee, niin voi mä saan. Huomenna on ruissi. Tai siis lauantai, ruissin lauantai. Me mennään vaan lauantaiksi. Niin jännittää. Tää on eka ruissi ikinä. Oli viime vuonna blogeilla ja oli kyllä siis kivaa. Mut musta tuntuu, että mä tykkään ruissista enemmän. Joten on jänskää, on tosi jänskää. Mut nyt olisi aika valita asu. Tai siis mulla on paita, minkä mä tiedän laitan. Mut pitää valita alaosa ja jotain muut silleen somistusta. Ettei se on niin boring. Tämän paidan laitan siis. Me tehtiin nää mun kaverin Innin kanssa itse. Joten joo. Tämä. Ja sitten pitää keksiä nyt joku alaosa. Mä myös nyt katon, että miltä toi säätiedotus nyt näyttää. Ja säätiedotus ei nyt ehkä näytä mitenkään kaikista parhaalta. Mutta jos mä asennoidun siihen, että mä menen shortseilla, niin sitten mä menen shortseilla. Et sitten tälle ei niinku voi mitään. Jos ehkä nyt niinku numero 1 outfit-ehdotus. Tämmöiset farkkushortsit, missä on glitteriä. Tämmösiä strasseja. Se matchaisi myös tosi tähän paitaan. Kyseessä tämmönen teema. Mutta mä tykkään siis siitä, että nää on silleen käännetty. Mä mietin, että onko tää liian basic. Joten mä sain idean, että jos mä laittaisin piksut tänne alle, niin se voisi olla aika cool. Ja sitten mä voisin pitää tavallaan tämän vetskarin niin kuin enemmän auki, että se näkyisi tuolla. Niin mä testaan nyt tätä. Lokita siis näyttää mun mielestä ainakin ihan sikahyvältä muuten. Mutta kun näissä on siis tälleen tekstuuria näissä tässä kankaassa, niin se vähän näkyy tosta ehkä tyhmästi läpi. Se tekstuuri. Muuten taas semmoista ihan sikakiva. Että nää näkyy kivasti täältä ja sitten nää näkyy tästä eestä. Ja sit vielä kun tuolta toi rosetti. Nyt ei ihan hirveästi näy, mutta tää voisi olla kyllä silti ehkä se. Tää voisi kyllä luki olla se. Mun mielestä tää on ainakin siis kiva. Eihän sillä ole mitään väliä mitä muuta ajattelee. Tää miettii kenkulit. Tai mä en kyllä kumisaappeita ole siis laittamassa. Mulla on semmoset vanhat Jordanit, joita mä käytän siis työkenkinä. Töissä on siis myymässä kukkia. Niin ne on niinku valmiiksi tosi likaset ja tälleen. Ne on siis myös tosi vanhat. Niin ne ei niinku haittaisi, jos ne menee ihan mutaan. Ja mä ajattelin, että mä laitan ehkä ne Hius Situation. Mä haluaisin tää blowoutin. Blowout on siis mun tämmönen staple, mulla on aina blowoutti. Mut jos sataa, niin mä en voi laskea pelkästään sen varaan. Joten mä ajattelin, että mulla on tämmösiä hopeit, niinku kampausklipsui tai tämmösiä, millä laittaa esim. Niinku paplareikiä. Jos mä laittaisin mun, toi meni tosi tyhmästi. Jos mä laittaisin mun etuhiukset niinku tällä tyylin näin. Ei nyt ihan näin, mutta silleen you get the point. Niin oisko se näyttää kivalta? Ei välttämättä, mutta pitää testata. Siis ehkä osaa laittaa näitä, mutta näin näytä kyllä mulla nyt yhtään kivalta. Mä en tiedä miten kaikki muut saa ne jotenkin kivan näköisesti. Kun mä en tiedä laittaako ne sit ne vaan niinku silleen tälleen. Mut sit se näyttää hemotyhmältä, jos on tuolla asti. Mä en nyt tiedä tästä sittenkään.
Sitten mä mietin kans niinku... Joo, ei ehkä... Et mä oon usein tehnyt niinku silleen johonkin bileisiin. Et mä laitan niinku tän osan, tiedättekö, tänne alle. Sitten nää ylähiukset ja näin. Niin toi vois kyllä myös toimii. Mä tiedän, mä katon jos mulla on jotain muita pinnejä, jotka olisi aika tosi artsyi, niin ehkä mä voisin laittaa sellaiset. Mulla on kaikkia pinnejä vaan niinku yksi kappale. Esim tämmönen olisi ihan älyhieno, mut niitä vaan yksi. Ehkä me sit vaan tehdään se tämmönen. Sit näin. Hyvää huomenta siis. Katsokaa mun hiuksia. Mä tosiaan jaksanut kuivata niitä kokonaan eilen illalla. Mut joo. Mä pesen nyt hampaat. Ja sit mä lähden käymään kaupassa. Kello on nyt siis 7. Lähdin siis nyt ihan tohon lähikauppaan vaan tän näköisenä tosiaan. Mut siis joo, en eilen illalla tajunnut ostaa energiajuomaa, kun olin liikenteessä. Niin nyt mennään hakemaan siitä, koska ei selvitä ilman. Joo, täällä pikkukaupassa on siis aika huono valikoima näistä energiajuomista. Mä olisin halunnut Glaamea varmaan tai jotain muuta, mutta näillä mennään. Mun aamupala. Tässä on kreikkalaista kurttiihuna ja metsämansikoita ja pari armimansikkoa. Ja sitten korpkaan nyt tän. Okei, mulla alkaa tulee pikkuhiljaa vähän huppu. Joo. Koska tässä on nyt mennyt paljon kauemmin kuin on pitänyt kaikessa säädössä. Joten mä alan nyt hoitamaan. Okei, guys. Mä en tiedä sittenkään, että haluanko mä tehdä tuon kappauksen tai sen, että mä laitan ne tosta. Mutta nyt vielä kerran kattoo säätiedotusta. Mut se ei ehkä nyt säväytäkään mua. Okei, nyt pikku updates. Mä oon tosiaan pakannut jo kaiken. Mutta kiharan tässä nyt ATM-hiuksia uudestaan. Mä en tiedä, ne jotenkin, ne ei kihartanut yhtään. Mä en tiedä, että tuntuu siis, että on sisällä niin tosi kosteita. Se voi johtua siitä. Niin nyt hoidan tän. Mä oon kihartanut 5 minuutissa niinku suurimman osan mun päästä, niin kyllä tää hoituu tästä. Mut niinku, mitä nyt mä ois siis ikinä ennen käynyt tolleen, et ei kihartuis. On nyt tää heikosortu. Mut joo, silleen, et Henni lähtee niinku kohta kotoa, niin tästä tuli vähän hoppu. Mut joo, muuten on kyllä valmis. Paitsi mä rupesin miettimään, että mä sittenkin vaihan mun takin. Mä otan semmosen karvatakin. Enkä farkkutakkiä, se olisi lämpimämpi ja siinä olisi huppu, joka olisi tosi hyvä. Mä otin siis myös semmosen kertakäyttösädettäkin tietysti, mutta se olisi niinku hyvä muuten. Mä ehkä testaan sen vielä tän asunkaan, koska sitten se myös olisi ehkä kivempi jopa kuin toi farkku. Koska
koska se sopisi kyllä mun mielestä ehkä paremmin. Koska noi farkut on niin eri sävyjä ja kaikkea. Mä testaan sen vielä, sit kun mä saan nää hiukset tehtyä. Mut joo. Mä teen huulet ja kaikki muut vasta sit autossa. Ja finishaan ripset ja tälleen. Mä lisään bronzeria sitten vielä kun päästään Turkuun. Ei varmasti lähde pois. Lähtee silti varmaan, mutta pysyisi ehkä vähän pidempään. No tosiaan jonottaa mun nokkoa siihen, en tiedä. Jotenkin ei oo mennyt alas kyllä. Tai siis mä en jotenkin oo ehtinyt juomaan sitä. Mut joo, tässä on nyt mun hair. Mä en ehkä harjailla näitä vielä, jos ne nyt ihan lössähtäis. No tää nyt onkin parempi kuin toi mun blowout. Kyllä te näytetään vision, että on jopa parempi kuin rakkotakki. Tää on paljon kivempi. Otan tän. Let's go oikeesti. Tässä oli pahasti visioa tässä mun takissa. Onneksi mä laitoin tän. Kato nyt kun naurat tän, missä sain mut itkemään. Joku toisen huulilla kaiken meistä unohtaa. Aino missä otimme. Se joku toisen kaamiti kiinnostaa sua oikeastaan ei vitus. Todella saavat itkusen päälle. Sattua pussiin sisälle. Tää maksaa tosiaan 27 € plus pantti. Yes. Voi olla päivän ainoa juoma tosiaan tää sitten meillä. Tultiin nyt syömään. Tuli vähän itku tossa aiemmassa emotellessa, mutta ei se mitään. Huda pitää hyvin kyllä.
Yes! Ibe on vielä jonkun verran jäljellä, mutta ei pysty ottaa riskiä, että olisi kauhea tungos, koska me pitää tosiaan vielä ajaa kotiin. Ja nyt yritän olla kaatumatta täällä mudassa. Tunnin päästä aika nopeasti kotiin. Jee! Jee! Ja nyt ollaan matkalla kotiin. Jee! Mä tulin nyt kotiin. Oli vähän raffia matka. Mutta mä menin nukkuun, niin puhutaan lisää sitä aamulla. Good morning all. Tai siis, nyt on siis päivän, mä herännyt jo 3 tuntia sitten, mutta joo. Oli niin kivaa, siis niin kivaa. Ja ennen kuin kukaan siis huolestuu. Mä taisin nyt, että näyttää siis jännältä. Me oltiin anniskelussa, don't worry. Me juotiin siis yhteensä niinku kummatkin 2 juomaa. Niinku tuolla on ihan alkuillasta, siis niinku 5. Niin on ihan laillista ajaa silloin yöllä sitten. Ja että ei tarvitse huolestua, emme ajaneet kännissä. Tai siis en ei ajanut. Mutta joo. Oli siis sikakivaa, siis ihan sikakivaa. Ja jotenkin mun veikkaukset oli oikeesti, kun mä sanoin tuossa alussa, että musta mä tykkään paljon enemmän ruissista kuin blogeista. Niin oli siis tosi oikeassa. Mä siis rakastin toi oli niin hauskaa. Ja siis mulla tuli niin tyhjä olo sillä, että toi oi, kun mä oon ottanut niin kauan. Mut ensi vuonna kyllä sitten ainakin 2 päivää, että mahdollisesti 3. Pitää miettiä sitä sitten, kun asia on ajankohtaista. Mutta oikeesti siis mä oon niin jotenkin shokissa vielä, että oli niin hauskaa. Ja vaikka nyt niinku olikin huono sää ja välillä vähän masensisesti siellä kaatosateessa, mut silleen mulla oli oikeesti niin kivaa. Mut mä oon tosiaan tässä nyt editoinut tätä videoa ja tässä on karkit. Mut joo, jos tästä tulee julkinen, niin kiitos ihan sikana, että katsoisi, koska mä en todellakaan olla tässä kukaan jaksaisi katsoa niin jotain mun randomas videoa. Joten oikeesti, tää on niin jotenkin random, mutta mä oon tottunut kuvaa siis näitä vain mun kavereille. Ja mä oon niinku tehnyt siis silleen, mä oon kuvannut siis 2 YouTube-videoa, mutta that's besides the point. Ja sillä, että jotenkin niin jännää kuvata niinku kaikille. Etenkin kun mä aloitin kuvata tätä sillä idealla, että mä kuvan tämän kaikille ja sitten mä päätän niinku myöhemmin, että tuleeko tästä julkinen vai ei. Mut joo, tosiaan tässä eiliset meikit naamassa. En tosiaan jaksanut silloin vielä pestä niitä pois, kun tultiin siis 4 aikaan kotiin. Niin joo. Mutta oikeesti kiitos ihan sikona, että katsoit tän. Ja nähdään toivottavasti seuraavan videon parissa.